Joo, Vespa tässä, modes. Uh, Mulla tuli sellainen, fiilis, että ajattelen tällä videolla kertoa tähteläisyydestä. Tästä on paljon hyvää informaatio netissä kyllä, löytyy eri lähteistä. Mutta ajattelen tuoda vähän tähän omaa perspektiiviä. Ja sitten mä linkkaan tuonne alle myös Elisabeth April videon. Elisabeth April uh, hänen videon. Hän on aika hyvin selittänyt, se on englantia se video, että, että jos olette englantia, niin niin tota, menee aika hyvin. Siinä on muutenkin hyvää informaatio. Tota, juon tässä teetä samalla. Niin tota, mitä on tähteläisyys? Eli tämä hyvä nyt vähän niin kuin rajata tietotavalla, koska laajemmasta perspektiivistä me ollaan kaikki tähteläisiä. Eli nyt mä mietin, että oliko se Elisabeth April, kun selitti sitä, vai oliko se se Cosmic videolla? No molemmilla on luultavasti kuitenkin selitty sitä, mutta, mutta jo, siinä toisessa, ei kun se oli varmaan Svaruun. No kuitenkin, oli miten oli, niin tota, laajemmassa perspektiivissä hän se on silleen, että meidän sielu on niin kuin ikuinen, me ollaan kaikki lähteestä. Kaikki ollaan sieltä, sieltä lähteestä luojasta, miksi sitä halukaan kutsua niin tota, me ollaan kaikki tähteläisiä silloin. Mutta normisti, jos me puhutaan tähteläisyydestä, niin tarkoitetaan niitä sieluja, jotka on tänne syntynyt ihmiskehoon, eli mitkä on sitten tullut, tulleet muilta planeetoilta. Eli kun on tavallaan maasieluja, maa-ihmisiä, maasieluja, mitkä on täällä sitten viettänyt monta elämää maapallolla, että on jatkanut tätä reinkarnaation kiertoa, että on elänyt sitten pidemmän aikaa maapallolla. Ja tähtäiläiset on niitä, mitkä sitten entiset elämät on muita planeetoita, on, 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 sitten uusia niin kuin täällä maapallolla. Eli tännehän tuli tähteläiset tarkoituksena muuttaa tätä järjestelmää, ettei tämä jää jumittamaan tämmöiseen epäsivistyneeseen järjestelmään. Äiti maa kutsui apua niin sanotusti, tukea ja tota, ihmisyys vaatii kehitystä ja luonto Täytyy laittaa parantuma ja niin edespäin. Niin sen takia tähtäiläiset tuli tänne, eli me kuultiin semmoinen kutsu. Kalvi Riikonen puhuu myyttisestä kutsusta. Ja tota, Dolores Cannon on paljon puhunut niistä, että nyt on ollut se kolme vai neljä aaltoa. Eli se alkoi silloin joskus sen ekan ydinbommin jälkeen. Herättiin, että täällä tarvitaan vähän apua. Että asiat on mennyt vähän huono suuntaan, tai oli, oli mennyt silloin siihen suuntaan, että nyt tarvitaan vähän muutosta. Ja sitten tänne alkoi porukkaa tulemaan syntymään ihmiskehoihin. Eli Elikkä... tämä niin kuin kristinuskon selitys sitä, että meillä on vaan tämä elämä ja sitten sen jälkeen mennään niin kuin on kaksi porttia, mistä saa mennä, mennään joko alas tai ylös. Eli hyvään tai on, Se on dualistinen ajatusmaailma, joka perustuu illuusioon. Meillä on, on entisiä elämiä. Se on, tämän maapallon teema on se, että tänne synnytään unelluksen verhon kautta, eli me ei muisteta niitä entisiä elämiä, jolloin on tullut erilaisia teorioita siitä. Ja on, on, sitten, se on ehkä sen tämmönen, täällä on tietynlainen teema ja tietynlainen kokemusjuttu siinä, että tämä on siitä erikoinen plana, että täällä ei muisteta niitä entisiä elämiä. Eli täällä voi kokea sen takia, että lähtee niinku nollasta. Ja tavallaan se on johtanut myös siihen, että me ollaan, me ollaan sit helpommin hallittavissa, koska me ei muisteta niitä entäsi elämää, jos on asiat ollut paremmin, jos, on, ei, jos ei ole käytetty öljyä esimerkiksi, jos ei ole ollut mitään rahajärjestelmää tällaista. Jos me muistettaisiin ne täysin, tai edes osan sieltä, niin me ei hyväksyttäisi tätä järjestelmää tällaisena. Me tiedettäisiin, että on parempi ja me pyydettäisiin muuta. Silloin kun ei tiedäisi paremmasta, niin on helppo elää siinä kuplan sisällä. Mutta joo, mennään siihen tähteläisyyteen. Eli me ollaan tullut muuttaa sitä systeemiä. Ja mistä sitten tuntee, että on tähteläinen? Ja meitä on erilaisia tähteläisiä, on semmoisia kapinallisia, mitkä taistelee järjestelmää vastaan, on semmoisia, mitkä on niinku, ne on vaan semmoisia energi energiapalloja, että ne on niinku onnellisia, positiivisia ja sä, ne on vaan sillä tavalla luo niinku, sitä positiivista väreilyä. Ja osa on semmoisia sillanrakentajia, että ne kiertelee riutuissa ja niinku, tavallaan yhdistää ihmisiä ja on niinku tukemassa siinä läsnäolollaan. Osa on sitten semmoisia, että ne ehkä luennoi, on enemmän sellaisia ehkä johtajatyyppejä myös, mitkä johtaa vähän porukkaa. Sitten on semmoisia taustalla vaikuttajia. Niitä on niin kuin monenlaisia. Ja tota, miten se tietää, että on tähteläinen, niin tota, on erilaisia ihmisiä, jotka voi neuvoa siinä ja voi antaa siihen osvittaa ja tukea. Mutta yleensä se tietää parhaiten itse. Eli jos sulla on kiinnostus tämmöisiin asioihin ja teemoihin, niin suurella todennäköisyydellä saat silloin, silloin jo tähtisiemen jos sulla on kiinnostus Pleiadeihin tai Siriukseen tai Andromedaan tai yleensäkin näihin juttuihin, avaruuskulttuurijuttuihin, niin suurella todennäköisyydellä saat tähtisiemen. Varsinkin jos se on ollut lapsesta asti. Siitä tunnistaa, jos se on lapsesta asti ollut ehkä kaiho jonnekin muualle, on tuntunut, että tämä ei ole mun planeetta tai että tämä ei ole mun perhe. Siinä on tietynlaisia tämmöisiä tähtisämen oireita, niitä kutsutaan tähtisiemen oireiksi, Eli tuntuu esimerkiksi, että tämä keho on jotenkin todella raskas ja ei pitäisi olla tämmöisessä kehossa. Tai että niin kuin toiset planeetat, niin että katsoo hirveästi tähtiä ja tuntuu, että tuolla jossain se mun koti tämä ei tunnu niin oikealta. Tai oma perhe tuntuu erilaiselta. Ja tota, ehkä, ehkä, se on sitten luonut myös sitä, kun tänne on syntynyt, että on myös sitten näitä, mitkä kokee olevassa väärässä kehossa, että se saattaa sitten kääntyä siihen, että haetaan sitä toista identiteettiä, missä kehossa sitten itse on ehkä. Eli se saattaa myös kääntyä sillä tavalla, että, on, että tämä juttu saattaa liittyä myös siihen osittain. Niin tuollaisia. Ja tota, eli sitten on myös, pitää ottaa huomioon, että meillä on niin fyysisiä olentoja ja meillä on sitten interdimensionaaleja, eli voidaan puhua vaikka henkiolennosta, tai valoolenoista tai astralolenoista tai niitä on hirveästi eri, on eri tasoja. Mut meillä on myös fyysisiä olentoja, eli on, on näitä, niin kuin, mitkä tulee ihan fyysisillä aluksilla. Sitten on fyysisiä olentoja, mitkä voi niin kuin siirtää niiden tietoisuuden, eli ne on henkisesti edellä. Et ne voi fyysisesti asua jossain, mutta ne voi henkisesti niiden astraalikeholla lentää vaikka tänne. Ja tutkailla täällä semmoisen valokeholla juttu, mutta on silti fyysinen Sitten on niitä, joilla ei ole fyysistä kehoa, ja ne voi sitten tulla tänne lennellä ne voi ottaa jonkun fyysisen muodon, ne voi ottaa jonkun valomuodon tai tämmöisen, mutta ne ei ole itse fyysisiä. Ja ne ei välttämättä tarvitse muotoa, niin ei välttämättä ole mitään muotoa, tai sitten ne voi vaihtaa sitä muotoa haluamakseen, että ne voi olla joku valopallo tai tälle. Ja jotkut ihmiset saa näitä sit kuviin, näitä interdimensionaaleja. Olin tuossa, ja Jannen ja Kati tota luennolla oli täällä tätä, äh, Tuulen tyttären Kati ja sitten Janne, Janne, mikä on siinä kirjaprojektissa mukana, niin oli nyt eka kertaa sitten Janneenkin kuulin siinä. Heillä oli todella hyvä luento täällä, täällä tota, Turussa. Se on nyt, onko se novese tila, tilan nimi nykyään, niin siellä oli hyvä luento. Siellä juteltiin myös vähän näistä ja siitä, mitä on mahdollisesti tulossa tänne Suomen tulevaisuusjuttuja, mutta Kansi mennä sit niille, niille luennoille, jossa niille ilmesty, he ilmesty on sit useampia näitä luentoja, että et on ollut luennon loitsemassa muuallakin kuin täällä Turussa, niin, niin, jos niitä on tulossa, niin kansi käydä kuuntelemaan. En, en halua tässä poilata sen enempää. Mutta opin siellä tolle, tosi paljon uutta. Ja, tota, niin. ja nyt eletään todella sellaisia mielenkiintoisia aikoja, että, että on niin selvästi on, on niin kehittymässä tämä systeemi, ja on koko ajan ollutkin kehittymässä ja muuttumassa. Että hyvin siellä sain vähän semmoista tsemppiä ja ymmärrystä siihen siellä luennolla, että, että kaikki menee ihan niin kuin tarkoituksenmukaisesti ja ei ole mitään hätää. Asiat voi niin kuin ulkopuolisesti näyttää todella negatiivisilta nämä kaikki sorat ja tämmöiset, mutta ei ole mitään hätää. Ja meidän pitää täällä Suomessa olla tietoisia ja lähteä viemään asioita eteenpäin. Ja se on enemmän sitten se sisä, sisälähtöistä juttua. Eli nämä kaikki mullistukset, mitä ympärillä nyt näkyy, on näitä sotia ja oli nämä koitut ja erilaisia poliittisia ongelmia ja muuta. Ja media on tuo koko ajan sairaus, sairaus, On, nyt on tämä ja tämä ja mitä kaikkea. Niin yksinkertaisesti sille ei ole mitään muuta tarkoitusta kuin laskee meidän värähtelyä. Se on se vanha kikka aina ollut. Eli kun ihminen pidetään huonossa värähtelyssä ja mitä tarkoittaa värähtely? No se on tällaista uuskieltä, <laughs> ei se ole uuskieltä, mutta se on tämmöistä nyt sanastoa ehkä, mutta yksinkertaisesti puhutaan tunnetilaista. Eli negatiiviset tunnetilat, eli pelko, viha, ahdistus, häpeä, nolous, katkeruus, pettymys, kaikkia tämmöisiä fiiliksiä. Ja enimmäkseen nyt tätä pelkoa on niin kuin media, media luonut. Ja erilaisia juttuja, niin se on ollut se vanha kikka aina. Eli taustalla on todellinen salaliitto. Mutta nyt se homma on se, että, että, aika lailla systeet menee, kun pitää mennä, koska värähtely on noussut, niin se tuo samaan aikaan ne asiat pintaan. Eli näin ne muuttuu negatiivisemmiksi, ne asiat. Koska ne asiat tulee pintaan ja ne tulee tietoisuuteen, se on osa sitä puistusta. Ja siihen korkeampaan värähtelyyn kuuluu se tietoisuus asioista. Se ei tarkoita, että täytyisi pelätä asioita. Jos olet tietoinen asioista, niin ei tarkoita, että se pelkäistä asioita. Ja se voi olla tietoinen ilman sitä pelkoa. Sä voit olla tietoinen ja sä voit tiedä, että okei, mä tiedän tämän huijauksen, esimerkiksi mä menen tätä tietä. Niin se on hyvä juttu. Ja tota, nyt on tarkoitus, että ei mene siihen pelkoon ja lisää, vaan koska kun me nostetaan sitä värähtelyä ja se kollektiivisesti nousee se värähtely, niin mä silloin myös nämä asiat, mitä ympärillä hirveästi tapahtuu, maailman juttuja, niin me huomataan, että se onkin vaan semmoista pinta lumetta ja se on semmoista pelottelua, millä ei ole sinänsä totuspohjaa. Totta kai siellä tapahtuu, että on noita pommeja räjähtelee ja muuta, mutta se ei ole yhtään niin paljon niin suurta, mitä, mitä sitä, kuin suurena se meille tuodaan. Ja siellä on sitten ihmisiä, minkä aika on poistua. Et osa on tullut tänne tiet, tietyn aikaa tälle planeetalle ja on tarkoitus poistua muihin systeemeihin. Ja osa on sitten silleen, että ne, ne karmallisesti jatkaa vielä saman tyylisessä järjestelmässä, että ne ei ole vielä oppinut sitä niiden läksyä. Eli ne ei ole oppinut sitä, että on oma voima, vaan ne tarvitsee aina sen jonkun suuremman johtajan ja systeemin ja tämmöisen. Ja kun ne ei, ole käy, ne ei ole vielä oppinut sitä läksyä, niin ne joutuu sitten, ne hyvisti poistuu tältä, kuolee, ja sitten se tietoisuus siirtyy, sielu siirtyy. toiseen kehoon vähän samantyyllisen planeettamisen samantyyllinen järjestämässä ne käy sitä vähän aikaa uudestaan läpi. Mutta tämä maapallo on käynyt sen oman karmallisen... Systeemissä aika lailla läpi, ja sitä tässä koko ajan läpi. Maapallo on varmasti siirtymään uudelle tasolle, ja me siirrytään sen kanssa. Ja se ei tarkoita mitään, että me lähdetään, ja, vaan me, tämä maapallo, missä me ollaan, se muuttuu ja kehittyy. Ja värähtelyt nousee. Me ollaan onnellisia täällä, me ei lähetä mihinkään silleen, että okei, valustetaan ja mennään johonkin taivaaseen, vaan tästä tehdään se, se niin sanottu taivas. Ja me puhdistetaan sitä traumaa, mitä meillä on. Meillä on sukupolvien välistä traumaa, meillä on maapalloista traumaa, erilaisia juttuja. Eli tässä on selvästi näkee tässä tilanteessa, että Suomi käy nyt sitä puhdistusta, sitä Venäjä, Venäjä karmaa läpi, Venäjä pelko, pelko ryssä pelko, tämmöinen näin. Niin se pitää, se pitää käydä läpi ja sitten me ymmärtää, että ei ole mitään hätää. Venäjä ei ole meille todellinen uhka. Se ei ole meille todellinen uhka. Se näyttäytyy siltä, ja asiat voi mennä aika jännästikin. Ja näitä me nyt on tutkinut, mä rupean tässä tutkimaan vähän enemmän. Tuolla luennot oli mielenkiintoisesti siitä, että jos haluatte tietää, mitä Suomen tule, tulevaisuus ehkä tuo mennessä tullessaan, niin tota, mielenkiintoista. Mutta sitten mä rupesin miettimään sen kautta myös sitä, että onko väliä, että jos, jos Venäjä nyt ottaisi tästä puolet tälleen, ja jos tuonne tulee vaikka tankit kadulle ja sitten jotkut lähtee sotiin, niitä ja ne sotiin, niin se on se vanha kaava just. Et ne, ne sotii, ketkä haluaa sotiin. Ja ne, ketkä haluaa toisen puolen sotiin, niin sotii keskenään ja poistuu täältä. okei. Okay. Ne, ketkä ei sodi, niin ne ei sitten sodi esimerkiksi, ne vaan kattelee taustat. okei. Okay. Tää nyt otetaan jotain alueet haltuun, jos, jos, näin käy. Että jotain alueita otetaan haltuun. Mä en tiedä, mitä tää tulee menemään. Mä just tutkin tätä enemmän. Mä olin siellä luennollakin vähän, tota, olin pienillä unilla, niin mun täytyy vähän nyt prosessoida asioita, mutta jos käy näin, että vaikka Suomen alueesta ottaisiin 30 prosenttia Suomesta pois, ja mä saattoisin asumaan sillä alueella, mä asun Turussa, mä en usko, että täältä otettaisiin, mutta jos kävisi näin, että vaikka Turku Helsinki tuolta alhaalta otettaisiin, Venäjä ottaisi alueita haltuun, niin jos näin kävisi, niin eka, on tietysti se pelka heti, että tai jollain ihmisellä on, että okei, nyt Venäjä tulee ja se ottaa omat haltuun ja sitten sit me ollaan venäläisiä. Että niin et meidän Suomi, suomalaiset viedään pois ja Mutta meneekö se sillä? Mitä jos käykin niin, että mä en nyt sano, mitä osia otettaisiin haltuun tai muuta, käykö näin ennen se muuta, uh, mutta on erilaisia mahdollisuuksia tässä erilaisia aikalinjoja. Mutta saattaa olla, että näin Jos, jos mä olisin nyt siinä tilanteessa, että nyt kävisi näin, että täällä olisi jonkinlainen alue, aluevaltaasia, tietynlaiset kahakat sitten tietyllä alueella kävisi sitten tapus toisiaan, mikä on todella harmittava tietysti näin, näin mutta ne, me, ketkä menee sinne, niin ne ottaa se riski, ja nämä sitten on siinä, ne sotii, ketkä sotii. Mä en aio mennä sotimaan. Jos niin kävisi, että sivileitä sitten, se on vähän, aina pelottavaa siitä, että se, niin kun sivileitä sitten tapettaisiin muuta. Se ei, se, se ei ole se, tarkoitus siinä. Eli se on, se, on, sitä pelko, pelkojuttua, se on sitä iloisuutta vähän, vaan enemmän se on se, siellä on tietynlainen valta, taistelu, valta ehkä muuttuu, se on nähdä, miten se menee, mutta nyt mä sanon kolmen kerrankin, jos näin kävisi, että Venäjä ottaisi tämän, sanotaan Helsingin ja Turun vaikka haltuun, tästä on sen alaosa, öö, uskin tulee näin käymään, mutta jos näin kävisi, niin tota, mä olisin täällä ja mitä sitten? Mitä sitten? karttaa vedetään eri viiva. ohjelmat pysyy aika lailla samalla, jos telkkari haluaa katsoa. Suomen kieli tulee pysymään. Ehkä kouluihin tulee sitten venäjän kieli myös, mutta me ei pysytään niin kuin oma systeemi joka tapauksessa. Jos kiellettäisiin vaikka suomen kielen puhuminen, mitä mä en usko, että tapahtuu, mutta jos näin kävisi, että olisi pakko puhua venäjää, niin Siinä vaiheessa mä kyllä muuttaisin pois. Mutta mulla on ihan sama, että jos mä asun täällä maaperällä, mitä mä rakastan näiden ihmisten kanssa, ketä mä rakastan, että onko sitten paperilla se Venäjä vai Suomi, sillä ei ole väliä. Mulla on tää Suomen ihmiset, mulla on Suomen kieli. Ja jos mä en saa enää sitten Kelast massia, mä saan jostain, nostko Jeskin, jostain tulee sitten tilille ja sit mä oon brixissä, koska Venäjähän kuuluu brixiin. No niin, tota, se sitten kauhean huono homma kuitenkaan? Meillähän sitä aina, kuinka paljon meillä Suomen uh, mediassa kerrotaan Venäjästä? Ja tää on just tällä, että nyt, niinku, nyt mä oon yrittänyt sen rahan, että mä jotenkin koitan puolustella tota Venäjä-Ukrainan sotaa. En, en mä puolustella sitä millään tavalla. Siellä on kaksi eri puolta, siellä on, eri, äh, siellä on monet eri taustalla tapahtuu todella paljon asioita, mitä meille ei kerrota. Ja meille tuodaan se pelko lähinnä. Se, että mitä siellä taustalla on, niin vanhat, vanhat rakenteet murtuu siellä. Että onhan meillä historiassa ollut paljon erilaisia asioita. On Perlin, muuri on murtunut ja kaikenlaisia juttuja. Ja tästä on erilaisia ennustuksia, erilaisia profetioita. Ja tota, tuolla oli, oli käytiin myös läpi siellä luennolla no, ne on todella mielenkiintoisia. Ja tota, mä otan aina informaatio vastaa ja sitten mä vähän mietin. Mutta tuossa oli myös semmoinen juttu, kun ihmiset on mennyt semmoiseen niin lähdekritiikki uneen, että ne ei osaa miettiä sitä informaatiota. Eli jos Putin sanoa, että, että kansi pyyhkii vessapaperilla perse, niin jotkut on heti saman, että nyt en, en, todellakaan tee sitä, koska Putin on paha ja Putin sanoi, niin en, nyt en tee sitä lähdekritiikki. Että en todellakaan pyhi perstä nyt enää paperi Nyt vainhan siihen tota, alapääsuihkuun. No ei se näin mene. Et jos Putin, siis käytännössä oikeastihan se menee, niin jos Putin sanoo, että vessapaperilla kansi pyyhkii ja sä oot aina pyyhkinyt vessapaperilla, niin, niin tota, ei se totuus sitä muutu mihinkään. Eli ei pitäisi olla lähdekritiikki, vaan informaatiokritiikki. Eli tutkit sitä informaatiota sen kautta. Koska ihmiset miettivät, että okei, nyt on tämä on hyvä lähettää pakko olla totta, tämä on huono lähettää pakko olla epätotta, niin se on se hyvä paha iloisuus, millä, me, millä meitä on aina hallittu. Ja sitä vaan sodat aina toimii propagandan kautta. Eli Venäjä kertoo Venäjän näkökulmaa, Ukraina kertoo Ukraina näkökulmaa. Onko kumpikaan sitten niin se täydellinen totuus? Tuskin kumpikaan. Suomen, Suomen historiakirjassa sota ei harta eri tavalla kuin Venäjän historiakirjassa. Ja sitten, tota, että kumpi oli sen pahempi tai parempi, niin tuskin kumpikaan. Tuossa pitäisi päästä irti, pitäisi päästä antaa anteeksi. Eli nyt me käydään sitä anteeksi, on Karmaa tässä myös läpi. Eli meidän pitää henkisesti kehittyä. Jos me ei kehitytä, niin silloin sodat jatkuu katkeruuden kautta. Israelia. Palestina käy nyt läpi. Että onko ihmiset vielä siinä katkeruusenergiassa? Onko ne vielä kostoenergiassa? Jos se on, niin se tulee toimia aika hyvin, mutta ei sielläkään kauhean hyvin ole toiminut. Media antaa paljon enemmän propagandaa siitä, mitä siellä oikeasti tapahtuu. On siellä luultavasti on ollut siviileitä jonkun verran, on, on niin siellä tapahtuu fyysisellä tasolla asioita kyllä, negatiivisia asioita, mutta se ei ole yhtään eskaloitunut sillä tavalla, miten ne olisi halunnut tietyt tahot. Koska ihmisellä ei ole, ne on aika hyvin käynyt sitä katkeruutta ja kostonhimoa läpi, ja ne on purkanut sitä traumaa, mikä on sukupolvien välistä. Ja ihan jos loogistikin miettii, että jos käy joku negatiivinen tilanne, että sanotaan, että joku tappaa sun kaverin, ja sit sä meet kostaa sen tappamalla sen jonkun tyypin, se on taas joku kaveri ja se taas tappaa ja se taas tappaa ja kostaa, ja... niin ei meillä ole maapallolla ketään sen jälkeen enää elossa, jos me kostetaan asioita, ja jos me taistellaan sitä asiaa vastaan, jos me ollaan sitä asiaa vastaan, mitä on tapahtunut, vaikka murhaaminen, vääryys, mikä tahansa tämmöinen negatiivinen asia, niin me ei voida ne ei voida olla sitä vastaan samalla energialla. Me ei voida tehdä samaa asiaa, koska se me ollaan samalla tasolla ja me tehdään jollekin toiselle se sama paha. Jos me halutaan, että sitä pahaa ei tapahdu uudestaan, niin se lähtee meistä. Tuulella ei voi taistella tulta vastaan, sen tarvitaan vettä. Sä et voi taistella vihalla vihaa vastaan, vaan sä tarvitset siihen rakkautta. Ja on syynsä, miksi ihmiset toimii mitä ne toimii. Ne on sukupol sukupolvisia, sukupolvisia traumoja, ne tulee meidän isien kautta, meidän pappojen kautta, mitkä on ollut sodassa, ne tulee meidän esiisien kautta ja niin edespäin, ne tulee meidän sielun sopimusten kautta. Kaikilla on kaikki tarkoituksensa, mutta meidän tähtisiemmenten tarkoitus on nimenomaan tultu uudistamaan näitä tätä karmaa, tasapainottamaan tätä systeemiä, että me päästään niin kuin positiivisella, että tämä planeetta pääsee positiivisempaan todellisuuteen, missä me ollaan itse myös sitten mukana. Ja saadaan mahdollisimman paljon sitten tätä ns. normi maapallon kansaa herähtymään myös, että he sitten myös sitten puhdistaa sitä karmansa. Osa, osa, tulee poistumaan täältä. Se on ihan luonnollista. Mutta ei ole mitään huolta. Kaikki on hyvin. Kaikki menee niin kuin pitää mennä. Kääntykää sisäänpäin ja tota, nauttikaa. Niin kuin, niin kuin, tota, Jannekin sanoi siellä hyvin siellä tota, Katin ja Janne luennolla, niin tota, Kääntykää sisäänpäin, se on just se juttu. Eli jos te haluatte nähdä jotain positiivista, hyvää ympäristössä, niin nähkää se itsessänne. Eli tiedostakaa niitä, teidän traumaja ja muita, tiedostakaa niitä. Ja mulla on tuolla mun kanavalla video tuohon trauman purkuprosessiin, missä mä kerron omista, omasta traumastani, mitä mä oon sitä purkanut. Ja siinä on neljä kohtaa. Aluksi vähän höpötään, jos haluatte sillä tavalla, että okei, mä haluan vaan sen trauman purkuprosessin, niin kelatkaa sinne joku yli 20 minuuttia alusta jotain. Siihen tulee sitten äh, sinne sivuun sen, ne neljä kohtaa. Niin kelatta silleen, kun siihen sivuun tulee, niin aloittakaa siitä. Jos haluatte suoraan lähteä putkemaan sitä traumaa, koska siinä käydään se prosessi myös läpi sillään, Ja voitte kirjoittaa sen. Jos mä teen sitä jonkun meditaation sitten vielä erikseen tähän trauman purkuprosessiin, mutta siinä kerrotaan se, mutta niillä ohjeilla voitte helposti sen tehdä itsenäisestikin kyllä. Tälleen. Ja tota, on nyt tarkoitus tiedostaa näitä ja herätä siihen omaan tähtäläisyyteen, siihen omaan tehtävään, oman, oman todelliseen identiteettiin. Eli meidän tarkoitus on täällä muuttaa tätä systeemiä ja olla positiivisesti toimia täällä, tiedostaa tämä homma ja tiedostaa se meidän oma, oma identiteetti, mikä on laajempi kuin tämä ihmisyys pelkästään. Ja sitten jossain vaiheessa me päästään siihen galaktiseen yhteisöön mukaan. Eli me ollaan todella lähellä sitä ja me ollaan, siis nyt jo ollaan sitä yhteisöä tietyllä tavalla, me sitä ainakin mutta maapallona kollektiivisesti niin siihen, siihen ollaan menossa myös laimi sitten. Niin tota, herätkää. Ja jos vielä epäröittää on semmoiset tunnet, että, sä, et joku, joku, vielä puuttuu joku kipinä, mutta koet, että oot jonkinlainen, ehkä oot tähteläinen, niin tuolla on toi video mun kanavalla on myös herätysviesti valon perheelle. Kansi katsoa se, se on paljon järjelläistä näkökulmaa. Uh, mutta tunnustelkaa sitä ja tutkikaa, liittykää Facebookissa ryhmiin, liittykää Telegramissa Suomen galaktinen liitto ryhmään, Facebookissakin Suomen galaktinen liitto. Sitten on tähtäläiset ryhmä on Facebookissa, kansi liittyy sinne. Uh, sieltä voi kysellä tyypeiltä, yleensä kun sinä laittaa kuvan, niin moni pystyy näkemään kuvasta hyvin se ryhmä ja mä itsekin voin sitten katsoa, ja mullekin voi Facebookissa laittaa sitten vaikka, vaikka tota yksityisviestillä. On Facebookissa nimellä tuplavella Vesa ja sitten Aijala. Ä, vissiin tuolla videon tiedossa on myös sinne tiedot. Instagramissakin voi laittaa. Niin voi sitten jotain katsoa ja miettiä, mitä mä itse sitten fiilistelen. Ä, mutta kun, kuulustelkaa itseänne myös, mikä vetää itseänne eniten puoleensa. Ja niitä muistoja luultavasti tulee heräämään. heräämään. Ja maan itse sieltä tosiaan ja on siellä bodissa, bodissa missä mun tietoisuus on sitten. Eli on mennyt siellä horrokseen ja sieltä mun tietoisuus on siirretty tähän, kun olen syntynyt tai tämä keho on syntynyt siihen ja olen sitten viettänyt täällä ihmiselämään. Eli tähteläisiä ollaan ja nyt tähteläiset yhdistyy ja herätään systeemeihin ja niin edespäin. Ja hieno prosessi on ollut. Ja tämä K-juttu, mikä oli aikana, niin se oli just sitä, että huu, kahoita, pelkoa, ja nyt tapahtuu näin, nyt vielä oikeutta kaikkeen. Mutta sehän yhdisti todella hienosti näitä niin sanottuja salaliittopiirejä. Eli ihmiset löysi toisiaan. Eli tämä oli todella hieno homma. Että tämä on niinku kaikki menee niin kuin pitänyt mennä. Että varsinkin kun tästä menee aikaa eteenpäin vähän, niin me ollaan vielä enemmän kiitollisia siitä, että nämä asiat meni just niin kuin piti. Että just näin piti mennä asioiden. Ja tota, niin, ja jättäkää se pelko pois. Jättäkää se sellainen, että okei, nyt tämä, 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 tämä. Kattokaa sitten korkeammasta perspektiivistä asioita. Just niin kuin Janne siellä sanoi ja Kati sanoi, kattokaa korkeasta perspektiivistä asioita. Älä kattokaa siitä, että okei, nyt lehdessä että tämä on tämmöinen henkilö, tämä on nyt tämä ja tämä. Asit menee just niin kuin pitää. Ja luokaa itsestään omaa positiivisuutta. Keskittykää siihen. Jakakaa positiivisuutta rakkautta, valoa, tehkää omat sisätyöt. Herätysviesti teille kaikille tähtisemmin. Ei mitään, nautitaan elämästä. Ja tuolla on nyt se Elisabeth Aprilin video kanssa, haluatte sitä katsoa, niin se löytyy. Ja jos ette tiedä, ketä on Tulen tyttärit, niin tuolla on se kanava sinne ja niin edespäin. Ja heillä on tosiaan tulossa sitten Katilta ja Janelta on tulos kirja. Niin tota hankkikaa sekin, kun se tulee. tästä tulee ensi vuoden alusta, niin aion itse, itse sitä sitten. Aion itse myös hankkia sen ja lukea, lukea sitä myös sitten. Että noi aina kiinnostaa tuommoiset projektit. Ja tota, ei mitään. Näyttää elämästä. Morjes.